Pohjimmiltaan tässä on kuitenkin semmoinen niin kuin maailman parannusajatus itsellä, että haluaa jättää jonkunnäköisen jäljen. Luomuinstituutin tehtävänä on yhdistää luomututkijoita yhtenäiseksi yhteisöksi, jossa tuotetaan luomututkimusta. Ja se on ollut vähän semmoinen, mistä ei ole hirveästi ollut tietoa, että tietää, että siellä tehdään tutkimusta ja se on luonnonvaroihin liittyvää. Mutta sitten kun rupesi vähän just kiinnostamaan alaa ja löysi, että luonnonvarakeskuksessa tehdäänkin ihan niin kuin maailmanluokan tutkimusta, niin sitten se alkoi koko ajan vaikuttamaan paljon mielenkiintoisemmalta työpaikalta. Odotin tietenkin, että opin paljon, kun on harjoittelusta kyse ja että tutustun uusiin ihmisiin ja saan sitä oikeaa työelämäkokemusta, mitä ei koulusta sillä lailla saa. Täällä on yllättävän rentoa ollut mun mielestä semmoinen mukavan rento tunnelma, vaikka on näin iso yksikkö kuitenkin Viikissä. Täällä on iso joukko asiantuntijoita, jotka on aina valmiita auttamaan sua ja kertomaan heidän taustoistaan ja heidän omasta alastaan, joka oli tosi iso rikkaus. Mä luulen, että Lukessa merkityksellistä tästä työstä myös tekee se, että täällä kaikki työtehtävät liittyy jotenkin ympäristöön ja luonnonvaroihin ylipäätään, että se varmaan on monelle täällä työskentelevälle semmoinen sydämen asia. Täällä pääsee hyödyntää ihan konkreettisesti niitä asioita, mitä koulussa oppii. Eli esimerkiksi kun mä opiskelen maataloutta, niin täällä on päässyt kyllä tosi hyvin kiinni siihen maatalousalan tutkimukseen. Ja se on tosi innostavaa. Kun on vähän tällainen, että haluaa tehdä kaikkea ja haluaa oppia uutta, niin ei mulla ole tavallaan itsellä sellaisia, niin kuin, että pakko tutkia jotain tiettyä asiaa. Mä haluaisin vaan niin kuin, mahdollisimman paljon oppia uutta ja tehdä kaikennäköisesti. Ja mihin Luonnonvarakeskus antaa kyllä todella hyvät mahdollisuudet, koska täällä on tutkimus aivan laidasta laitaan. Ja niin on kiva päästä tekemään jotain sellaista, mitä maailmassa ei ole vielä juuri ollenkaan tehty. Tästä saa arvokasta tietoa siitä, että mihin haluaisi vaikka erikoistua jossain vaiheessa opintoja, että mikä on sitten oikeasti se oma suunta. Oli hienoa päästä jo tässä vaiheessa vähän tsekkailemaan täältä opiskelijana paikkoja ja erilaisia aloja. Kaikille, jotka on kiinnostunut luonnonvara-alasta, tämä on tosi innostava paikka.